Tumman yön tällä puolen Pingo Höpönen puolimessa. Hä? Moi Sofia Virtanen. Joo, kyllä. Totta kai minä suostun juontajaksi. Hei, tiedätkö mikä on maailman synkin valokuvaaja? Hä? Valokuvaaja. No, sehän on negatiivi viivi. Moikka vaan. Teffeloon. Häh? Siis Leppihampi, Kampi, ei päässyt eikä Paasila. Ajaa. Olenhan minä uusi tähtikaartilainen. Yes sir, I can boogie. Boogie.